Kaukalo jatkuu. Haapanen viivaan Sevänen. Suomi, nyt lähtee Suomi siitä vähän haukkaamaan eteenpäin ja Raskilta katko. Rask tulee laukoo maalin! Siinä on Joonas Raskilla, me voidaan sanoa 700 euron paikka ja Rask pistää sisään. IFK 2-0 johtoon vasta hyökkäyksellä ja Joonas Rask upottaa kiekon maaliin. Uran 100. maali SM-liigan runkosarjassa Savonlinnan pallokerhon kasvatille. Ja tulee hienolla viimeistelyllä suoraviivaisesti nyt Jimi Suomelle. Sattuu virhe viivalla, Rask haistaa sen pois. Tulee ja laukoo kämmeneltä maalin kattoon niin, että verkko pölisee. IFK johtaa vieraissa 2-0. Uran 450. liigan runkosarjaottelu. Ja 100 maalia komealla tavalla Joonas Raskille täyteen SM-liigan runkosarjassa. Piste on uran 222.